Morit on ja hyvää 23. päivää keskiyöllä 9.12. Ja jatkamme siis viidettäkö kertaa samaa selkeää linjaa. Olen spämmennyt foorumilla. Esto loppuu 28.4. Mutta otetaan tuota vähän alaspäin tuolta. Tämä otin tämän kuvaninkin tuosta omasta kuvauksestani. Kuten siis todistettavasti näemme, 28. päivä on niin kuin viiden päivän päästä. Mutta kun katsomme tätä asiaa, niin 28. päivä on ollut ja mennyt jo, ja minä olen häiriköinyt silloin. Mutta ei siinä mitään. Moderaattori on entistä mulkumpi kusta päässä. Ylläpidon tietojen mukaan tällaiset pannit ovat aiheellisia, kyllä se tuolla lukee, mutta en nyt viitti kaivaa sitä, kun sähköposti on kiinni. Se lukee jo, että tämmöinen touhu on aiheellista, että tulevaisuudessa tapahtuvia asioita käy ihan oikeasti, että mä olen nyt siis käynyt aikakoneella viiden päivän päässä ja palannut sitten takaisin. No, joku tän uskoo, ja tässäkin tapauksessa se on niinkin korkea hahmo tai paikka kuin asiakaspalvelu, ylläpito. Mutta olisi hieno nähdä, mitä kuluttajansuojaviranomainen ja kaikki muukin instanssit. No, Facebookiin mä jaatan välittömästi. Kattelkoon siellä ja äimistelköitä, mikä paikka on aapeli. So, moro.